ollaan vankeessa, pitää viedä kenttäoikeuteen niin kuin virallinen käskymäärä. Rypylle! Oli muuten kummempi homma, kun ensimmäistä kertaa teikäläisiä törmättiin. Tehän puhuitte suomea. Meidän kun piti tulla ryssiä ajamaan. Mitä siellä saarella tapahtui? Miksi et kerro nimessä? Siellä on erilainen. Kuten minä. Ei tuoda roskaväkeä veristen ruumiin ääret. Tappamista ilman katumusta. The righteous suspicious. Toinen myö en. Auttasit itseäsi ja kertoisit mitä oot tehnyt. Kerrot, että et ollut mukana missään taistelussa, etkä käyttänyt asetta. Se näkee meidät. Se luo sinut. Nousu ylös. Lopatko? Tulevat sukupolvet tulevat muistamaan meidät sankareita.